Mä menen istuu paassa, kun mä menen vessassa käymään kanssa. Onko? Ole. Kyllä. Vai mä tuun taakse istu, tuu kunnariin, mä käyn kusella. Mä en halus enää mennä sinne taakse sit istumaan, siinä on kaksi miestä käymään. Siinähän se. Monsteri. Joo. Metsät on taakse istua. Moikka. Taakse tulla siksi. Tää on Rakonius kuskin. Mä en ton taakse enää. Ei kun se on niin.